Moi! Mä oon Susanna Rantanen, yrittäjä, äiti, vaimo, 24/7. Mä muistan joskus nuorempana unelmoineni muun muassa arkkitehdin, opettajan ja näyttelijän ammateista. Näin jälkikäteen katsottuna mä huomaan, että mä suunnittelin uraa, jossa mä saisin esiintyä, suunnitella ja kehittää jotain uutta ja auttaa muita oppimaan. Itse asiassa sellainen ura mulle tulikin. Musta tuli yrittäjä. Mun mielestä ihmisen ei tarvitse parikymppisenä vielä tietää, mitä hän aikoo tehdä ammatillisesti loppuelämänsä. Mulle itselle kävi niin, että mä lähdin Englantiin 4 vuodeksi opiskelemaan markkinointia ja viestintää. Sitten musta tulikin HR-asiantuntija. Mä oon huomannut, että mua kiinnostaa itse asiassa paljon enemmän ihmisissä kaikki se, mitä siinä työhakemuksessa ei oikein edes lue. Meille kertyy tosi paljon osaamista, taitoja, kykyjä, verkostoja ja suhteita ihan muualta kuin sitä palkkatyöstä. Liittyy se sitten armeijassa oloon, reppureissaamiseen, harrastuksiin tai vaikka opiskeluun. Seth Godinin sanoin, "You're not your resume, you're your work."